pitäkää se kipinä hengissä, olkaa avoimia ja olkaa sinkkiä. Täällä Suomessa meillä on se erikoinen asia, että me ollaan vapaita. Meillä on vapaus tehdä ihan mitä vaan. Meillä on vapaus olla oma itsemme ja se on ollut, mikä meillä on aina ollut täällä. Jos intohimo on musiikki tai joku muu tai vaikka jääkiekko tai mikä tahansa, niin panna täysillä kaikki peliä ja yrittää pärjätä siitä. Kaikki ei tietenkään onnistu, mutta kuitenkin se on pakko yrittää. Että jos jättää yrittämättä, niin sitä katuu koko elämänsä. Follow your heart. What you will do with passion, you will do well. Vaikka et ole ihan varma, että pärjätkö tai osaatko, kun se jätät samasta syystä yrittämättä tekemättä, koska sitä katuaa aina enemmän. Voi olla jotain pientä, mutta se, että ei liikaa aina tukeutu siihen tiettyyn normiin ja tiettyyn kaavaan, vaan repäsis. Toiset ihmiset antaa niin kuin kaiken hyvän siihen elämään, mikä kukin elää. Toisiin ihmisiin mä kertaisin satsamaan.